Ja että olisi hommia tiejosa. Kyllä vaan. Olisi aivan ihana nähdä ihan kasvotusten. No, ehkä me jonakin päivänä. No niin, teillä näyttää olevan kuvaa tässä hakemuksessa. On siinä yläkulmassa. Tai eihän tässä ole kuin pelkkä töhry. Vai töhry? Niin, mutta ylioppilaskuva tämä ilmeisesti on, kun teillä on valkoinen lakki päässä. Ei, se on teurastajan lätsä. Mutta teillä on ruusut sylissä tässä. Juu, ne on kukkia se hevospara hautalle. Se kun nimittäin joututtiin lopettamaan. Anteeksi, nyt minä en ymmärrä. Juu, ei hän ymmärtänyt teurasti esimieskään. Ja hän oli sentään ammattimiehiä. No niin, nyt riittää lätinä. Onko teillä näyttelijälahjoja? On. Minkälaisia lahjoja? Joululahjoja. Vaimoko se osti minulle jouluksi sellaisen hauskan punaisen irtonenän. Laitan sen välillä päähän ja sanon, että hik hik, ty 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 ty. On meillä ollut välillä kovastikin hauskaa iltasella. Vai sillä lailla.